se lähtee, koko tää homma lähtee siitä, kun sä kävelet siihen sun kiekolle, mikä on siinä korin lähettyvillä. Se on se tunne, mikä tulee välittömästi, kun sä näet sen yläpellin, keltaisen yläpellin, ne ketjut ihan pikkasen heiluu tuulessa. Sieltä vähän kuuluu semmoista pientä rapinaa tolpan juuresta. Se rinkula siellä alhaalla koskettaa siihen tolpan juureen. Se on se alarauta. Se alarauta, se muoto, ne kaikki pienet nypykät, mitkä siellä on, ne piirtyy tonne sun alitajuntaan todella vahvasti. Se on se tunne, mikä tulee, kun sä päästät sen kiekon. Se osuu niihin ketjuihin ja pomppaa ulos sieltä. Se on se tunne, kun sä päästät kiekon kädestä, se menee alarautaan, kumahtaa. Se värinä, mikä tulee, sä tunnet sen värinän koko sun kropassa. Se tulee kyynelet silmäkulmaan, kun se värinä tärisyttää sun jokaista hiusta. Jos sä oot kalju, niin ei sitten tietenkään. Se on se yläpellin kumahdus, kun sä puttaat siihen. Se on se kaikki. Ja nämä kaikki, niin kuka tahansa ei siihen pysty. Ihan kuka tahansa ei pysty siihen tähän hommaan. Sä et vaan voi mennä siihen korin viereen ja laittaa kiekkoa sisään, vaan sun täytyy mennä, sun täytyy keskittyä. Sun täytyy tosissaan omistautua sille kiekolle ja laittaa se ohi siitä koko laitteesta. Tai siihen alarautaan. Tunteella ja taidolla. Juha Muka. Tietysti